RKP sai uuden puheenjohtajan, kun Anders adler nousi Anna-Maija Henrikssonin tilalle. Ja nyt puhutaan Andersin kanssa siitä, että mitä hän ajattelee Ville Rydmanin asemasta, Eva Bioden sooloilusta ja esimerkiksi kiistellystä rajalaista. Myös näistä ja paljon muusta. Tervetuloa ja onneksi olkoon, Anders. Kiitos. Niin, puhutaan nyt alkuun näistä Oulun puukotuksista, jotka on puhuttaneet nyt viime päivinä. Tosiaan viime viikolla kauppakeskus Valkeassa... Pukotettiin 12-vuotiaista ulkomaalaistaustaista nuorta ja tällä viikolla pukotettiin ulkomaalaistaustaista miestä. Niin mitä sä ajattelet näistä koko Suomea järkyttävistä teoista? No ne on syystäkin järkyttänyt koko Suomea. Eh, tässä on kaksi tapahtumaa, jossa, jossa teon taustalla selvästi tai näyttää olevan rasismi. Eh, ne kohdistuvat maahanmuuttajiin. Eh, eli sillä tavalla tai jos satunnaista väkivaltaa siinä mielessä, vaan näyttää sillä, että siltä, että, tekijällä on, on motiivi, joka, joka kuitenkin juontaa taustansa niin kuin isosta yhteiskunnallisesta ongelmasta, jota rasismi on. Mm. No, onko tämä joku suurempi ilmiö vai onko nämä yksittäistapauksia? No sitä on paha sanoa, että onko se, eh, onko tämä suurempi ilmiö. Sinänsä mun mielestä, jos Aina kun rasismista puhutaan ja kun rasismi nostaa päätään, niin, niin poliitikon tulee olla niin kun varuillaan ja mun tarttua siihen. Tämä on huolestuttava merkki siitä, että, että rasismia esiintyy ja, ja näissä kahdessa tapauksessa johti, johti myöskin väkivallan tekoon. Mm. Tota, nyt oppositio tietysti kiivaasti vaati hallitukselta toimia, niin mitä hallituksen pitää tähän vastata? No mehän sovittiin, tai viime, viime kesän keskustelut varmaan kaikki muistaa, ja, ja sen päätteeksi e, tehtiin yhteinen dokumentti, jossa myöskin on toimia. E, se oli dokumentti, joka rakennettiin käytännössä edellisen hallituksen ohjelman päälle, eli, eli ikään kuin lisätoimista lisä sovittiin. E, niille taattiin myöskin rahoitus. Josta nyt on päätetty. Eli, eli on erinäisiä toimia, joilla johon, johon, täh, tähän voi tarttua. Mutta ehkä tärkeämpi kuin kun ne varsinaiset toimet on, on, on pohtia sitä, että mikä on yleinen asenne ilmapiiri, Mikä on julkisen keskustelijan vastuu, mikä on kaikkien kansanedustajien vastuu. Millä tavalla me puhumme ihmisistä, jotka elävät tässä kanssamme samassa yhteiskunnassa. Ja, ja, ja millä tavalla niin tiedostamme sen, että, että, että puhekin rakentaa todellisuutta ja sillä tavalla me voimme vaikuttaa siihen, että mihin ihmisiin suhtaudutaan, miten ihmisryhmät koetaan joko vaaraksi tai mahdollisuudeksi ja niin edelleen. Mm. Nyt perussuomalaiset jäi pois tästä Oulun väkivaltaan liittyvästä keskustelualoitteesta, uutisoitiin eilen ja puolue olisi ilmeisesti halunnut lisätä tekstiin maininnan maahanmuuttajien rikoksista ja eilen perussuomalaiset arvosteli SDPtä siitä, että puolue ei ehtinyt mukaan aloitteeseen, että SDP oli sitten sanonut puoli tuntia ennen määräaikaa, että, että puolue ei ole mukana, niin mistä tässä oli kyse? No, tämä tapahtui eduskunnassa ja minun on pakko sanoa, että, että mä en, en tiedä nyt ihan tämän keskustelualoitteen taustoja, en tiedä, koska keskustelua tästä aloitettiin käymään, ymmärtääkseni sen ensimmäisen tapauksen aikoihin, että ilmeisesti muutaman päivän ajan tästä on, tästä on neuvot neuvot neuvoteltu. Itse olisin tietenkin ollut iloinen, jos tämä olisi ollut asia, joka olisi yhdistänyt kaikkia eduskuntapuolueita, eli siinä, määrin on, tai siinä mielessä on, on tietenkin harmi, jos perussuomalaiset nyt jäävät pois. Mm. Eduskunnassa käsitellään tänään Vasemmistoliiton vihreiden ja SDP jättämä ja väli välikysymystä elinkeinoministeri Ville Rydmanin asemasta. Niin onko Ville Rydmanilla sinun luottamuksesi? Eh, no, Muista Ville on toiminut hyvin elinkeinoministerinä, eh, mutta saman aikaan on, on, tietenkin rehellistä myöntää, että, että nämä tapahtumat, josta on keskusteltu, niin, niin ei niitä voi noin vain ohittaa. Siis Helsingin Sanomien jutussa oli villoja, ja, ja tämä syyttämättä jättämispäätös myöskin kertoo siitä, että, että, että katsottiin, että se oli hyvin pohjustettu. Se on toisaalta asia, joka on tapahtunut ennen, ennen ministerin kautta, ja nyt tässä on, on, on kyse siitä, että, että onko hallituksella luottamus. Siitä oli välinkysymys ja silloin tietenkin hallituspuolueena äänestämme hallituksen luottamuksen puolesta, mikä ei tarkoita että vähättelisimme näitä asioita, josta, josta, on kirjoitettu. Tässä on kyse myös tietysti siitä, että Ville Rydman on hyvin kovin sanoin arvostellut Helsingin Sanomia ja näitä naisia. Niin mitä sinä ajattelet tästä toiminnasta? No se on minusta hyvin harkitsematonta toimintaa. Mun mielestä on, on selvää, että, että erityisesti ministerin asemassa, mutta toki myöskin kansanedustajan asemassa, niin, niin pitää sietää sitä, että, että itsestään kirjoitetaan – mutta, mutta vaikka siitä olisi eri mieltä, niin, niin mun mielestä kannattaa aina pohtia, että, että miten siihen keskusteluun sitten lähtee. Voi argumentoida asiasta, mutta, mutta mun mielestä tässä tapauksessa niin, niin kyllä siinä tietty raja ylitettiin. Ylitti raja. Tota, teillä kansanedustajana Eva Biodé aikoo nyt sitten kapinoida ja hän on kertonut äänestävänsä todennäköisesti tyhjää tässä luottamusäänestyksessä. Niin, miten sinä nyt puolueen uutena puheenjohtajana suhtaudut siihen, että teidän kansanedustajat ei sitten äänestä hallituksen luottamuksen puolesta? Ee, no Eva Biodé on todennut, että hän todennäköisesti äänestää tyhjää tässä asiassa ja sillä tavalla... Kun tässä kaikesta huolimatta puhutaan käytännössä samasta asiasta kuin mistä äänestettiin viime kesänä, silloin, silloin tota asetelma oli sama, sama yhdeksän puolesta ja yksi tyhjää, niin, niin tilanne on siinä määrin siltä osin muuttumaton. Tietenkin on aina parempi, jos joukot pysyvät yhtenäisenä, mutta, mutta tämän, tämän osalta niin, niin elämme, elämme tämän tilanteen kanssa. ja, ja tota, ymmärrämme toki Eevan, Eevan, päätöksen taustalla olevat ajatukset. Mutta teillä ei ole sitten mitään ryhmäkuria siellä tai, tai selkeitä pelisääntöjä siitä, että miten hallitus, hallituksen esityksiä tuetaan? No, no lähtökohtaisesti ihan pelisäännöt on se, että hallituksen esityksiä tuetaan ja hallituksen luottamuksen puolesta äänestetään. No tuleeko Biodelle jotain sanktioita sitten tai seuraamuksia tästä? Ee, no se on käytännössä tota eduskuntaryhmän asia päättää ja, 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 ja tota loppukädessä eduskuntaryhmän puheenjohtaja hän sitä prosessia vetää. No mitä mieltä sinä olet, pitäisikö hänelle tulla? No me käydään, joka tapauksessa käydään, käydään tietenkin keskusteluja tilanteesta, mutta ottaen huomioon, että tässä käytännössä äänestetään samasta asiasta kuin viime kesänä, niin, niin tota, voi jopa puhua, että ehkä tässä nyt sitten on johdonmukaistakin hänen, hänen toimia samalla tavalla. Mutta mitä mieltä sinä olet, että pitäisikö hänelle tulla jotain sanktioita siitä, että, että saako se yksi kansanedustaja siellä nyt sitten sooloilla hamaan tappiin Tota, no en, en tässä suhteessa nyt tässä tule perään kuuluttamaan sanktioita. Joo. Tota, m miten siitä niin hallitusyhteistyöstä tulee sitten, jos kaikki voi äänestää vähän niin kuin miten sattuu oman pään mukaisesti? No sanotaan näin, että tässä mä ajattelen, että hallitusyhteistyön kannalta ensisijasta on se, että noudatetaan hallitusohjelmaa, että sovituista pelisäännöistä pidetään kiinni. Silloin kun virheitä tapahtuu, niin nostetaan käsi pystyyn virheen merkiksi, tunnistetaan ongelmat ee, ja käyttäydytään kunnioittavasti kaikilta osin. Mä ajattel, että tämä on niin se lähtökohta, josta lähdetään. kun sinä laittaa jotain kurjaa tähän touhuun nyt sitten uutena puheenjohtajana e vastaisuudessa tulevissa äänestyksissä? Puhutko nyt, mi mi mistä touhusta puhut? Esimerkiksi Eva Bioden tavasta. No se, mistä mä nyt puhun, mä puhun nyt niin kuin yleisesti hallituksen toiminnasta. Mun mielestä tässä kannattaa. Kannattaa ehkä myöskin muistaa se, että, tämän ongelman taustalla on, yhden, ministerin käytös ennen kuin hänestä tuli ministeri. se on tästä kaikesta huolimatta kuitenkin se, ongelma tämän taustalla. Ei ehkä niinkään se, että miten Eva tässä äänestää. Petteri Arpo sanoi, että Ville Rydman ei voisi kokoomuksen ministerinä toimia, niin voisiko hän toimia RKP-ministerinä? Ei. Miksi ei? Kokemus aikoinaan, kun nämä jutut tulivat esille, käy, kävivät oman prosessinsa läpi ja, ja totesivat siinä, että, että hän ei voisi olla, tai että hänet, hänet siinä tilanteessa käytännössä erotettiin, erotettiin, eduskuntaryhmässä määräajaksi, ellen, ellen toisin, toisin, muista, ellen väärin muista. Ja, ja, kyllä mä omalta osaltani ajattelen samoin. Hän ei voisi olla meidän eduskuntaryhmän jäsen eikä ministeri. Mm. Sinun edeltäjäsi anna Maja Henrikssonilla oli hyvin paljon vaikeuksia toimia tässä hallituksessa ja hän kertoi, että hän oli jo miettinyt jopa, jopa niin että hän oli lähellä eroa. Niin tuota, tuleeko sinulla olemaan yhtä vaikeaa? No mä toivon, että RKPn tilanne hallituksessa helpottuu, että selvemmin pystymme viestimään myöskin sitä, että mitä me hallituksessa ajamme. Tiedämme, että hallitusohjelma pyrkii korjaamaan yhteiskunnan rakenteellisia ongelmia, pyrimme tasapainottamaan taloutta. Teemme sellaisia työmarkkinareformeja, joita Suomessa olisi pitänyt tehdä jo 25 vuotta sitten, silloin kun samoja tehtiin Ruotsissa ja vähän myöhemmin, myöhemmin Saksassa. Nämä on ne isot kysymykset. Tässä yritetään stabilisoida julkisen talouden tilanne niin, että hyvinvointiyhteiskuntaa voidaan ylläpitää myöskin, myöskin tulevaisuudessa. Ja, ja kun puhutaan meidän hallituksessa olemisesta, niin muista on oleellista myöskin, että, että tämän spektrin sisällä niin kuin selvästi näkyy, mikä on RKPn kädenjälki, mitä me ajamme. Mm, mutta tarkoitan liittyen yhteistyöhön perussuomalaisten kanssa. RKP ja perussuomalaiset on tietysti hyvin erilaisia puolueita, erilaiset tavoitteet, mm. ja Anna-Maja Henriksson sanoi, että hän ei lähde hallituksiin, joka tekee perussuomalaista politiikkaa. No. no nyt siellä on paljon sellaisia asioita, esimerkiksi turvapaikka lainsäädännön kiristymisessä? Joo. Joo, siis siellä on asioita, jotka, jotka ovat se, käytännössä KDn kokoomuksen ja perussuomalaisten politiikkaa nyt maahanmuuttoasioiden osalta, jotka eivät näytä meidän politiikalta. Sitten toisaalta työperäisessä maahanmuuttossa on asioita, joissa on RKPn vahva kädenjälki niin kuin prosessien nopeuttaminen. Nyt se, että toisin kuin nyt, niin, niin ei kolmen kuukauden kuluttaa tarvitse lähteä maasta, jos työpaikka menettää, vaan saamme sen muutettua kuudeksi kuukaudeksi. Se, että, että EUn ulkopuolelta tullut opiskelija suoritettuaan tutkinnon, niin voi jäädä tänne pysyvästi. Nämä on, nämä on suuria parannuksia, joista me olemme iloisia, mutta me olemme tietenkin yksi puolue neljästä. Koko hallitusohjelma ei näytä RKPn ohjelmata, ihan niin kuin vaikka työllisyys- ja talouspolitiikka viime hallituksen ohjelmassa ei näyttänyt tai toteutunut ihan RKPn toiveiden mukaan. Ja tämä on ehkä se todellisuus, jossa tällainen liberaali oikeistolainen puolue joutuu luovimaan tässä maailmassa. Oikeistopuolueet ovat lähteneet oikealle, vasemmistopuolueet vasemmalle ja missä tahansa koalitiossa, sikäli kun se on oikeistokoalitio tai vasemmistokoalitio, niin me olemme kauempana sen keskipisteestä kuin, kuin aikaisemmin. Minkälaisessa tilanteissa kaataisit hallituksen? No, hallitus jatkaa toimintaansa niin kauan, kun hallitusohjelmasta pidetään kiinni ja yhteisistä pelisäännöistä pitää kiinni. Ja mä ajattelen, että kaikki neljä puoluetta varmaan allekirjoittavat tämän väitteen. Mikä olisi sellainen konkreettinen asia nyt, joka ei teille kävisi? Kynnyskysymys. Joo, no, meillähän on, oli kynnyskysymyksiä siinä tunnustelijan vastauksissakin. Ja, ja, ja niistä pidämme tietenkin kiinni, mutta, mutta turha nyt tässä on ennakkoon lähteä julistamaan, että, että, että mistä syystä hallitus kaatuisi. Mä ajattelen, että, sen... että lähdemme siitä, että, että hallitus toimii sen neljä vuotta ja toivottavasti saa hallitusohjelma toteutettua. Kysyn tätä sen takia, että nyt on uutisoitu kuitenkin, että hallituksen piirissä on ollut sellaista pelkoa, että jos sinusta tulee puheenjohtaja, niin sinä kaadat hallituksen. Joo, <laughs> mä oon lukenut. Lukenut samoja pelkoja ja, ja ehkä hieman ihmettelen. Ehkä se johtuu siitä, että, että tiedetään, että, että minulla on monessa kysymyksessä varsin selvät näkemykset, selvät mielipiteet. Mulla on sel, selvä, Olet selvä poliittinen. Mulla neuvottelija. Niin, no sekin, minun mielestäni mm -hmm. ajattelen, että on hyvä. Hallituksessa olen myöskin valvomassa oman puolueen linjaa ja meidän meidän etuja, mutta tota, väitän myöskin, että, että on tullut, tullut viestejä siitä, että tulen varsin hyvin toimeen ihmisten kanssa, en pelkää erimielisyyttä, keskustele mielelläni toista arvomaailmaa tai toisia mielipiteitä edustavien kanssa ja ajattelen, että sekin, sekin niin kasvattaa mun ymmärrystä, eli kyse ei olisi siitä, että, että henkilösuhteet olisivat jollain tavalla ongelmalliset, ne ovat, ne ovat varsin hyvät mutta tiukan paikan tullen, niin toki, toki valvon, että, että, että RKPn politiikka näkyy mahdollisimman hyvin. Mm. Orpo hallitusohjelma on siis edeltäjäsi siunaama. Hyväksytkö sinä mm. sen semmosena vai onko siellä kohtia? Pitäisikö se jos joltain kohdin avata? No mehän olemme itse asiassa jo avanneet. Eee, puoliväli, tai tässä, tässä kehysriihessä hän, hän käytiin läpi sitä talouspuolta ja tota, siinä tietenkin nämä uudet päätökset ovat monelta osin ristiriidassa käytännössä hallitusohjelman kanssa, mutta ne ovat yhteisiä päätöksiä. Mä ajattelen, että joka hallituskauden aikana on, on viisasta ö, seurata maailman menoa, katsoa, että, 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 että onko syytä korjata kurssia. Viime hallituskaudella ei ollut tarkoitus mennä NATOon. Mä olen iloinen siitä, että RKPn pitkäaikainen toive ja tavoite toteutui siitä huolimatta. Se oli hallitusohjelman vastainen toimi, mutta se oli kaikkien siunaava. Yhtä lailla tässä maailman muuttuessa, jos näemme, että talous sakkaa, jos näemme, että, että työvoiman saatavuus ei ota parantuakseen esimerkiksi, niin, niin tietenkin siihenkin on tartuttava. Nyt tietysti yksi iso kysymys tällä hetkellä on tämä käännetyslaki josta äänestetään jossain vaiheessa RKP, ei ole vielä päättänyt, että mitä te aiotte tuolle käännötyslaille tehdä tai, tai miten te aiotte äänestää. Miten tämä on mahdollista? Meille tuli tässä pari päivää sitten tuli perustuslakivaliokunnan lausunto siitä. Siihen perehdymme, sen pohjalta keskustelemme eduskuntaryhmässä. Käsittelyn hallintovaliokunnassa vielä kesken tuli, tuli muutos, perustuslakivaliokunnassa pitää katsoa, miten ne saadaan, ne saadaan toteutumaan. Tämä on mun mielestä normaalia prosessia. Tämähän ei ole niin kuin hallitusohjelman mukainen toimi, vaan, vaan tässä yritetään hakea ratkaisua äärimmäisen vaikeaan tilanteeseen, jossa vieras valtio kyynisesti käyttää ihmisiä hyväkseen, painostaakseen Suomea. Ja silloin tietenkin meidän kannattaa tarkkaan pohtia, että miten, miten me siihen reagoimme. ja, ja Yksi polku nyt on tämä, tämä tota esitys, jossa on tietenkin ilmeisiä ongelmia, joita nyt pyrimme myöskin sitten eduskunnassa taklaamaan. Niitä nyt perehdytte, perehdytte tuohon lausuntoon ja muodostatte sitten mielipiteensä jälkeen, mutta että mistä se, minkälaisista asioista se riippuu se teidän näkemyksenne? No on tietenkin tärkeää, että se on oikeudellisesti kestävä, että me uskomme, että se oikeasti korjaa tai tarjoaa välineet tämän haasteen hoitamiseksi, että sillä pystymme oikeasti torjumaan sitä vaikuttamista, mitä Suomen rajoilla mahdollisesti tehdään, että kynnykset ovat oikeanlaiset, että voidaan varmistua siitä, että tämä on asia, käytetään ainoastaan poikkeustilanteissa, Kannattaa myöskin tietenkin pohtia, pohtia seurauksia sitten niin kuin laajemmin yhteiskunnassa, mutta me tunnistamme, me tunnistamme ongelman, jotain Suomen pitää tehdä ja, ja, ja sen pohjalta niin lähestymme myöskin tätä esitystä. Mm. Asiantuntijoiden mukaan tai joidenkin asiantuntijoiden mukaan tämä rikkoo monia Suomea velvoittavia sopimuksia ja perusoikeuksia ja sinä olet sanonut, että RKP on vahva oikeusvaltiopuolue, niin voiko RKP ylipäätänsä edistää tämmöistä lakia? Ajattelen, että tässä nyt nimenomaan peruslakivaliokunta on niin kuin se keskeinen elin. Eli peruslakivaliokunta on, on se, joka, joka, tekee tämän arvioinnin ja nyt me, nyt me tutustutaan tutustua siihen, siihen, lausuntoon. Seuraamme käsittelyä valiokunnassa, varmistamme sen, että ne näkökohdat siellä tulee, tulee, niin kuin tulee täysimääräisesti otettua, otettua huomioon ja, ja, ja sen pohjalta sitten etenemme. Mutta nyt mulla on tietysti tilanteessa, jossa perustuslakivaliokunta katsoo ja hyväksyy tämän, mutta sitten oikeusoppineet on antaneet kriittisiä lausuntoja, no, että kuka tässä nyt oikeessa? oikeassa. Siinä? Joo, siis perustuslakivaliokunta vaati muutoksia. Eli, eli sellaisenaanhan perustuslakivaliokunta ei todennut, että se oli se oli hyväksyttävissä, vaan, vaan se vaati muutoksia. Mutta edelleen oikeusoppineet ovat kriittisiä. Joo, ne olet kriittisiä siihen eduskuntaan tulleeseen esitykseen, johon perustuslakivaliokunta vaati muutoksia. Mikä RKP nyt muuttuu, kun sinusta tulee puheenjohtaja? No, jokainen puheenjohtaja on oma henkilönsä. Silläkin on tietenkin, se, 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 muuttaa aina jotain, kun henkilö, joka on puolueen, puolen puheenjohtaja, muuttuu. No miten te eroatte anna ja Henrikssonin kanssa? Kerro jotain, jotain niinku, persoonallisuuseroja esimerkiksi. No meillä on erilaiset taustat, erilainen tausta RKPssä. Me, meillä on, me ollaan puhuttu erilaisista asioista. Mm -hmm. Ollaan, Ollaan, ollaan sillä tavalla erilaisia poliitikkoja, meidän tapa viestiä on varmaan erilainen. Olen puhunut aika paljon taloudesta, turvallisuudesta, ympäristöstäkin. Anna-Maijan Anna fokus on ollut ehkä enemmän vaikka oikeusvaltiokysymyksissä, terveydenhuoltokysymyksissä. Nämä ovat tavallaan sellaisia niin kuin ilmeisiä eroja, mutta sit mä ajattelen, että olemme myöskin johtajana, puheenjohtajana, puheenjohtajana vähän erilaisia. Itse toivon, että, että RKPn sisällä voitaisiin leventää pohjaa, että voisimme paremmin nostaa ihmisiä esille ja ehkä etenkin toivoisin, että jokainen RKP-läinen näkisi sen, se mun mielestä aika ilmeisen tosiasian, että kun puhuin aikaisemmin siitä, että, että meillä on tyhjö poliittisessa keskustassa, niin että RKP ymmärtäisi, että, että vaikka tämä arjen politiikassa, vaikka erilaisessa hallitusyhteistyössä tuo haasteita, että myöskin osaisimme nähdä tämän mahdollisuutena ja näkisimme, että tämä on nimenomaan se paikka ja se RKPn pelipaikka osoittaa suomalaisille, että olemme Suomen ainut liberaali keskusta oikeistolainen puolue, ja sitä puoluetta, sitä näkemystä, tällaisia ajatuksia ei kannata ainoastaan 4,5 prosenttia Suomen kansasta, vaan, vaan, vaan reilusti enemmän. Mm. Niin sä oot puhunut siitä, että sä haluat nostaa sitä kannatusta, että teillä on ollut pitkään kannatusalhoa ja ei ole noussut, niin millä tavalla tämä temppu tehdään? Se ei ole mikään helppo asia. Jokaisella puolueella on, on, on tietenkin omat juurensa, omat, eh, oma va, omat vahvat kannattajajoukkonsa, jotka, joita ei missään nimessä kannata, kannattaa hylätä, pidämme niistä kiinni, mutta pyrimme siihen, että, että kynnys äänestää meitä olisi matalampi. Jokainen arkopäiläinen no jokainen tunnistaa tilanteen vaalikentillä, että ihmiset tulevat sanomaan, että sain kyllä RKPn vaalikoneessa, mutta, mutta en koe voivani äänestää. Ja silloin tilanne se on... Me... Katsotaan, että se on kielipuolue. Niin, niin. siitäkin, siitäkin syystä. Ja, ja, tämähän on mille tahansa puolueelle äärimmäisen hyvä lähtökohta. Eli me tiedämme, että meidän poliittinen sisältö, meidän ideologia, meidän periaatteet, meidän ohjelma, niitä meidän ei tarvitse muuttaa niin kuin juuria, ei tarvitse repiä maasta, vaan juuria pitää vahvistaa ja, ja puun, puun latvoja yrittää vaan sa, yrittää saada korottaa, kynnystä, kynnystä tulla puun äärelle madaltaa ja, ja, ja se, on, se on meidän keskeinen tehtävä. Mutta jotta se onnistuisi, niin on tietenkin oleellista, että, että kaikki, kaikki sisästää tämän mahdollisuuden lähteä tähän työhön yhdessä inspiroituneena. Sä oot puhunut paljon poliittisesta polarisaatiosta, niin miten sinä aiot estää tämmöistä negatiivista polarisaatiota tässä yhteiskunnassa? No mä puhuin tuossa aikaisemmin, kun keskusteltiin hallitusyhteistyöstä, että, että, minä mä en pelkää erimielisyyttä. Mä jopa nautin keskustelusta erimielisten kanssa. Ajattelen, että sen kautta opin ja toivoisin, että tämä olisi siis suomalaisen yhteiskunnan etos noin muutenkin. Meidän poliittisen järjestelmän vahvuus on ollut se, että meillä on eduskunnassa yhdeksän, yhdeksän puoluetta. Yhdeksän puoluetta voi muodostaa kaikenlaisia hallituksia ja useimmat hallitukset on jo kokeiltu. On jo kokeiltu ja, ja se, on, se, tuo tietenkin tiettyä jatkuvuutta, se tuo jonkun mielestä tylsää konsensusajattelua, mutta me myöskin ajattelemme, että se on pitänyt suomalaisen poliittisen kentän järjellisenä. Ja, ja tässä olisi niin kuin ehkä erityinen paikka, kun tuntuu, että kansainvälisestikin aika monet poliittiset liikkeet rakentaa politiikkaansa pelkojen varaan, tehdään näin, koska pelätään noita, on ne pelot sitten todellisia tai kuvitteellisia, niin RKP voisi olla se politiikka, joka, joka työntää pelot syrjään, pohtii meidän vahvuuksia, meidän vahvuuksia ja mahdollisuuksia, rakentaa, rakentaa niin siltaa, Tulevaan ratkaisujen kautta. Ja mä olen ihan varma, että, että suomalaiset tässä ajassa kaipaavat erityisesti tällaista politiikkaa. Meillä on ihan tarpeeksi synkkyyttä, ripotellaan ihan tarpeeksi tuhkaa hiuksiimme. Suomessa moni asia on todella hyvin, monesta meidän on syytä olla kiitollinen ja, ja, ja kunhan löydämme ratkaisut, niin, niin näistä kaikista mahdollis mahdollisuuksistakin pääsemme kaikki nauttamaan. Aika polarisoituneelta tuo keskustelu kyllä näyttää, että nytkin tällä hetkellä tuolla XS vaikkapa, niin poliitikot on toistensa kimpussa ja, ja syyttää vaikkapa nyt tästä Oulun, Oulun tragediasta, niin toinen toista laittaa ja toinen toista laittaa. Miksi tämä on mennyt tämmöiseksi? Se on hyvä kysymys ja, ja jotenkin muista tuntuu, että että liikaa haetaan oppia ulkomailta. Me ollaan Suomeen tuotu, tuotu tällaiset amerikkalaiset, tällaista amerikkalaista kulttuurisota-termistöä. Tuodaan, tuodaan, maahan poliittista retoriikkaa, joka ehkä soveltuu kaksipuolueen järjestelmään, vaikka USAssa tai, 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 Britanniassa. Ja se ei, istu, se ei istu. tähän suomalaiseen todellisuuteen, jossa meillä on yhdeksän puoluetta, jossa eri koalit on ollut mahdollisia, jossa, jossa blokkipolitiikkaa ei ole harjoiteltu. Mä... Oletko me menossa nyt kohti sitä? No se on, se on mun pelko. Ja, ja siitä muista kaikki on, kaikkien on syytä olla huolissaan, myöskin politiikan jatkuvuuden näkökulmasta. Jos on niin, että, että seuraava hallitus aina korjaa tai muuttaa edellisen hallituksen päätöksiä, niin silloin me ei saada sitä jatkuvuutta ja ennustettavuutta talous, teollisuus, verotuspolitiikassa, koulutuspolitiikassa, mitä me, mitä me tarvitaan. Mm. E, paljon tärkeämpää kuin, kuin se, että mikä veroaste on, on se, että, että se on ennustettava. Ja se, joka tulee Suomeen ja pohtii e, investointia, jolla se aikoo tuottaa jotain 20-30 vuoden ajan, niin, niin, niin silläkin se ennustettavuus on tärkeää Ja blokkipolitiikka herkästi tuhoaa ennustettavuuden. Mm. Ja se on ongelma. Kyllä. Tuota Sinusta tulee nyt sitten opetusministeri, kun Anna-Maja Henriksson lähtee tuonne Brysseliin, niin, niin mitä asioita aiot siellä korostaa? Opetuspuolella, niin, niin, tai sanotaan, jos, katsoo, jos lähtee hallitusohjelmasta, niin voi muista hyvällä syyllä sanoa, että opetus on ollut erityissuojelussa. Se on yksi niitä harvoja politiikan aloja, jossa jossa olemme pystyneet ylläpitämään rahoitusta ja jopa sitä hieman, hieman lisäämään. Suomalainen koulu on hyvä. Suomalaisen koulun vahvuus on äärimmäisen pätevät ja motivoituneet opettajat, mutta meillä on myöskin kipupisteitä. Ja itse siinä nostaisin esille lukemisen taidon. Se on aivan keskiössä, kun mitään tahansa opitaan, kun muodostetaan maailman kuvaa, kun, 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 kun kommunikoidaan, kun, kun rakennetaan sitä, sitä omaa osaamista. Elle me osaa lukea, niin asiat on huonosti. Mm. Tähän haluaisin keskittyä. Pojat, kännykät kieltää kouluissa? Mun mielestä opettajille pitää tarjota mahdollisuus ottaa, ottaa kännykät pois. Pojat ja tytöt eriytyvät. Se on osittain seurausta somen algoritmeista, mutta sen taustalla on varmaan paljon muutakin. Nykyinen koulu ehkä soveltuu paremmin tytöille kuin pojille. Jos katsotaan pisa niin niiden taso on, pisteet ovat pudonneet, mutta tyttöjen osalta ei niinkään, vaan, vaan poikien tilanne on, on heikompi. Ja jos tämä johtaa polarisaatioon, niin se, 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 se johtaa helposti ongelmiin pitkälle tulevaisuuteen. Toinen asia, johon toivoisin kiinnittävän huomiota, on, on toinen aste noin yleensä. Miten, miten tota, ammattikoulua voidaan kehittää, miten käden taitoja voitaisiin arvostaa, miten varmistetaan myöskin sen kautta, että meillä on työvoimaa ja se on myöskin hyvinvointikysymys. Meillä on paljon nuoria, jolle tämä sopii paremmin, mutta jos ajatus ammattikoulusta eh, ei houkuta, jos, jos siellä ei löydä oma polkunsa, niin, niin, niin silloin näitäkään nuoria ei, ei tavoiteta. Toinen asia, joka liittyy toisen asteeseen on se, että, että mitä 14-15-15-vuotiaille eh, annetaan, tai he, käytännössä heidät pakotetaan tekemään hyvin pitkälle meneviä valintoja sen kautta, että ylioppilaskoulutus kokeen painoarvo on niin iso. 15-vuotiaana pohtivat, pohtivat, että mistä saan eniten pisteitä. Ylioppilaskokeissa valitsevat ne aineet sen sijaan, että pohtisivat omia kiinnostuksiaan. Ja koska meillä vielä on ensikertalaiskiintiöt nyt yliopistoon pääsyyn, niin, niin rakennetaan 15-vuotiaasta putki aikuisuuteen, joka on täysin irrallaan siitä todellisuudesta, jossa he tulevat tekemään töitä. Mm. Meidän pitää Hyväksyä se, että meillä tulee olemaan monia ammatteja, me tullaan opiskelemaan monia eri asioita, tarvitaan monipuolista monipuolista osaamista eikä putkiajattelua ja koulujärjestelmä ei, ei tässä päivässä valitettavasti sitä tue. Sieltä nyt löytyy varmaan työsarkaa, kun tästä kouluongelmista on viimeiset vuodet, vuodet puhuttu. Hei Anders, tähän loppuun sinua on kutsuttu muun muassa tämmöiseksi kreiviherraksi, niin kerro nyt jotain itsestäsi ihmisille, jotka eivät sinua tunne, että minkälainen mies sinä olet? Joo, en ole kreivi, sen, sen voin tässä sanoa. Siis mä oon kasvanut kirkkonummella. Tahatelinen. Kyllä, toki. Ne. Ja, ja sillä, sillä, tota, sillä valitettavasti, se ei auta valitettavasti juurikaan eteenpäin tässä maailmassa. <laughs> e, tota, mä oon kasvanut kirkkonummella e, yrittäjäperheessä. Molemmat vanhemmat ovat, ovat arkkitehtejä, heillä oli oma yritys. Mun arki, mun elämä e, oli hyvin tavallista keskiluokkaisen perheen elämää. Ensimmäisen ulkomaanmatkani tein yhdeksänvuotiaana, kun koko, koko perhe pakkas, kaikki tavaransa meidän harmaan tota farmariladan takakonttiin ja lähdettiin Lappiin. Eli, eli Lappiin telttailemaan, eli, eli kohtalaisen niin kuin normaalia arkista elämää. Mut meillä on viisi lasta, olen siitä äärimmäisen iloinen. Meillä on suuri perhe, perhe asuu lähettyvillä. Se on auttanut huomattavasti myöskin, myöskin tässä työssä. Olen opiskellut arkkitehdiksi siksi, että, että koen, että arkkitehtuurilla voi muokata maailmaa, ihmisten hyvinvointia. 15 vuoden arkkitehdin yrittäjän uran jälkeen astun sitten politiikkaan siksi, että ajattelin toisaalta, että arkkitehdin ongelmanratkaisutaito on eduksi politiikassa, mutta myöskin siksi, että, että, samat asiat, jotka ajoivat minut opiskelemaan arkkitehtuuria, niin niitä voi edistää myöskin politiikan keinoin. Eli koen, että, että tausta on varsin monipuolinen ja, ja, ja kokemus, ko, kokemus tai tavallaan ne kokemukset, jotka mulla taustani kautta on, niin näyttää, niistä on ollut hyötyä politiikassa ja, ja, nyt sitten pääsen niitä toteuttamaan myös KD RKP puheenjohtajana. Hyvä. Anders adler -Kress. kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitokset myös katsojalle. Katsojille me nähdään vielä ensi viikolla ennen kesätaukoa. Moikka!